Oletko koskaan miettinyt sitä, että millä tavalla kompit muuttuu, kun sä lähdetkin siirtämään sitä backbeat-aksenttia pois kakkoselta ja neloselta? Jos sä et oo, niin nyt sä tuut miettimään tätä asiaa tarkemmin, koska tänään mä opetan sulle semmoisen jutun, että millä tavalla sä voit lähteä vähän niin kuin moduloimaan tota komppia, semmoista niin kuin perusbeat-komppia sillä tavalla, että me saadaan siihen vähän erilainen groove. Ja tämmöistä groovea usein hyödynnetään esimerkiksi funk-tyyppisissä biiseissä tai semmoisessa tyylilajissa, mutta toki ihan pop-rock-musiikissakin tätä ilmiötä tulee vastaan. Eli tämän tunnin idea on siinä, että murtaudutaan pois sellaisista rajoituksista, mihin on ehkä totuttu, että se backbeat on aina kakkosella ja nelosella. Ja tämän tunnin materiaali on pätkä tuosta vaihtoehtoiset backbeat-aksenttipaikat kurssista, aikamoinen sanahirviö, joka löytyy tuolta Online-studion puolelta ja linkin sinne löydät tuosta videon kuvauksesta. Mutta pidemmittä puheitta sitten oppitunnin pariin. Ja tässä ykkösessä nyt esimerkiksi, niin tämä kakkonen siirretään. Eli meidän nelonen on edelleen nelosella, mutta se kakkonen siirretään pois. Eli me siirretään sitä yhdellä kasiosalla aikaisemmin sitä vasenta kättä. Toisin sanoen sun aksentti tulee si-tavulle, eli siihen si-tavulle. Ja pasari sitten siellä on tommonen kuvio kuin ja jos tämän laskee 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja oikea käsi pitää taimia taas tuossa kasiosalla siinä päällä. Eli tämä kuulostaisi tältä. Ja nyt esimerkiksi tässä ykkösessä se meidän perusrytmihän oli tämmöinen kuin pum pam, pum pum pam, pum pam, pum pum pam. Niin nyt siellä on kahdessa paikassa haamulyönti sitten, eli siellä kakkosen jälkimmäisellä 16 osalla ja sitten ihan viimeisellä nelosen viimeisellä 16 osalla. Ja se yleensä, että mihin noi haamulyönnit soitetaan, noin niin kuin pääsääntöisesti, on se, että kun sulla menee oikeassa kädessä tämä kasiosa, tan, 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 niin sä soitat ne tavallaan niiden jälkeen sinne väleihin. Eli esim. Eli sä vähän niin kuin soitat vuorokäsin 16 osia, niin kuin jos me nyt soitetaan koko ajan joka ikiseen paikkaan se haamulyönti, mutta harvoinhan me soitetaan ihan noin täyteen sitä, että me valitaan tuolta aina jostain niin kuin joitakin niistä paikoista. Mutta tosiaan pidä mielessä toi perusrytmi ja nyt mä soitan ne haamut siihen mukaan. Ja esimerkin vuoksi mä soitan nyt semmoisen esimerkin, että mä soitankin ensiksi pari tahtia ilman niitä haamuja, vähän niin kuin sen viime tunnin ykköskompin, ja sitten pari tahtia sen jälkeen niin, että mä lisään ne haamut sinne. Tämmöistä kiertoa.
tällä tunnilla me siirrettiin tuota aksenttia ainoastaan yhdellä kasiosalla ja tämä aihe on tietysti todella paljon laajempi. Ja jotta sä pääset niin kuin tähän sisälle sillä tavalla, että sä alat niin kuin murtautua irti oikeasti semmoisista rajoituksista ihan lihasmuistitasolla, niin silloin tietysti kannattaa käydä komppeja läpi vähän systemaattisemmin ja laajemmin. Ja jos se sua kiinnostaa, niin tosiaan tervetuloa Online-studion puolelle opiskelemaan tästä aiheesta lisää. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Moikka!